Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja mä ajattelin Nopsan kommentoida verotusta ja velkaantumista. Tai oikeastaan pikemminkin sitä, että miksi meidän pitäisi pyrkiä alentamaan meidän kokonaisveroastetta. Elinkeinoelämän valtuuskunta Eva julkaisi tässä juuri tämmöisen pienen analyysin nimellä Kirottu velka, jossa on se, joka siis kyselytutkimus ja analyysi näistä kyselytutkimusten tulosta. Tässä kyseltiin suomalaisilta vähän suhtautumista velkaan ja eläkemaksuihin ja veronkiristyksiä ja kaikkeen muuhun. Ja on tietysti yhdenlainen onni, että suomalaiset suhtautuvat jokseenkin nuivasti velanottoon. Suomalaiset sitä mieltä, että velkaa on ongelma. Myös sitä mieltä, että julkisella sektorilla on tehostamisen varaa ja että verotuksen kiristämiseen ei ole varaa. Ja tämä on ihan, nämä kaikki on ihan oikein suuntaisia asioita, mutta täältä analyysistä paljastuu myös se, että me suomalaiset kyllä ymmärretään verotuksen ja, ja alati kasvavan verotuksen merkitys meidän omalle taloudelle ja meidän omalle hyvinvoinnille. Mutta sitten kun kysellään, että voisiko jonkun muun veroja ehkäpä korottaa, niin sitten ei olekaan enää niin Nöpön nuuka. Ja, ja tähän mä viittaan, kun mä sanon, että on Holhaus-valtiosyndrooma, koska siitä on, tai sen oire on se, että ajatellaan, että, että kun itseen kohdistuu verotusta, niin se on huono asia, mutta kun muihin kohdistuu verotusta, niin sitten sillä ei ole väliä tai se ei ole ollenkaan huono asia. Ja näinhän tilanne ei, ei oikeasti ole. Meidän suomalaisten pitäisi kaikkien ymmärtää, että ihan samalla tavalla kuin meihin itsemme kohdistunut verotus, niin myös naapuriin ja muihin suomalaisiin kohdistunut verotus on meiltä itseltä pois. Se on meidän kansantalouden toiminnasta pois, se on muilta pois, se on muiden hyvinvoinnista pois ja se on myös meidän ä, omasta hyvinvoinnista pois. Ä, kasvanut työn verotus tai verotus yleisesti ottaen heikentää meidän suomalaisten ostovoimaa. Se tarkoittaa, että kun ostovoima heikkenee, niin työpaikkojen määrä yleensä vähentyy. Ja se tarkoittaa sitä, että yhä harvempi yrittäjä pystyy ja yritys pystyy työllistämään, yhä harvemmalle suomalaiselle löytyy töitä, yhä useampi joutuu tulonsiirtomekanismien kurimukseen ja se tarkoittaa, että he, jotka vielä jää töihin, niin he sitten maksaa enemmän veroja, jotta saadaan elätettyä myös heidät, jotka on joutuneet työttömiksi. Ja tämä oikeastaan liittyy velkaan sillä tavalla, että velkaa voidaan katsoa niin sanotusti siirrettynä verotuksena. Eli kun tänä vuonna otetaan 20 miljardia euroa velkaa, niin se velan maksu tulee jossain vaiheessa ajankohtaiseksi ja tavalla tai toisella se rajoittaa ostovoiman kasvua tulevaisuudessa ja se myös heikentää tulevaisuuden suomalaisten työllisyyttä. Silloin kun niitä veroja aletaan keräämään näiden velkojen maksamiseksi, niin, tai sitten kun tulee uusi, uusi tuota, talouskurimus, niin meidän Elvyttämisvara on paljon kapeampi kuin aikaisemmin, koska meillä on enemmän velkaa. Tavalla tai toisella tänään otettu velka on pois huomisen äh, lamantalkoista tai taantuman tai työllisyysasteesta. Joten tämä vaan halusin sanoa. Meillä Suomessa on aivan... Älyttömän korkea veroaste, se on OECD-maista viidenneksi korkein. Vuonna 2018 42,4 prosenttia, ja OECDn keskiarvo on noin 8 prosenttiyksikköä pienempi. Ja sen alla on vielä semmoisia maita kuin Kanada, uusi seelanti Australia, Sveit. Eli meillä olisinko varaa, kun me laitettaisiin meidän julkinen sektori ja julkisen sektorin menot kuntoon, niin meillä olisi varmasti varaa niin lyhentää velkoja kuin alentaa, meidän kokonaisveroastetta, ja kokonaisveroasteen alentamisesta tulisi se hyöty, että yhä useammalla suomalaisella olisi töitä, yhä useammalla suomalaisella olisi varaa elättää itsensä ja oma perheensä omalla työllään, ja saada siitä työstä sitä merkityksellisyyden tunnetta, mitä työ meille noin normaalisti antaa. Joten tämä on vain nopeana kommenttina, eli älkää tyytykö ajattelemaan, että vaan se vaan suhun itsen kohdistuneet verot on huono asia. Myös sun naapuriin kohdistuneet ja kaikkiin muihin suomalaisiin kohdistuneet verot on myös huono asia. Sulle ei ole mitään hyötyä siitä, että sun naapuri on työtön. Mutta sulle on paljonkin hyötyä siitä, että myös sun naapuri käy töissä. Eikö niin? Joten... Tämä oli vaan, mitä mä halusin nopsaan sanoa, että me päästäisiin tästä holhosvaltiosyndroomasta täällä Suomessa eroon. Jos sä tykkäsit tästä sisällöstä tai et tykännyt siitä, niin laita peukkua ylös tai alas, jätä kommentti. Muista tilata kanava ja muista kertoa kavereillekin. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.